on pojan tähden alla. Tää koti mulla mainen, mä elämästä laulan. Sulle on poika kehittymässä komea ääni. Kun rupeat esittämään kunnon musiikkia, etkä mitään iskelmän lurinoita. Näyttäisi, että meillä on vähän niinku sama etenemissuunta. Ja mitäs siitä sitten? No siitä sitten, että hyppää kyytiin. Jalkanen Kari. Koditon, työtön, katulaulaja. Sinunlaistas miestä ei tähän sukuun kaivata. Olin kai se poika jonon häntä päästä, jolle kärkimiesten paineet laitettiin. Kumpa ne kirkuvat naislaumat tulee katsomaan? Danielia vai Kari Jalkasta? Sinusta pitäisi tehdä tähti vai? Emme mikään tähti halua olla. Mä haluan olla musiikkiduunari, joka tekee töitä ja joka elättää perheensä. Se on kaikki pois tältä perheeltä. Tuo oli viikon kertama vanno. On pojan tähden laula. Tää koti mulla mainen. Mä elämästä laulan. Sillä onhan suomalainen. Kiitos. Kiitos paljon. Mä rakkaudesta laulan. Muistattava. Rakastan sua nyt ja aina. On siinä mies ja nainen. Ja vaikka mä missäpäin heilusin ja pyörisin, I'll never forget you. Ilman sua mä en olis tässä. Elä suomalainen. Tää on mun elämäni paras päivä.